Ei kannata. Siellä se on. Jännittävän äänistä. Kuota tyhjyyteen. Laija! No joo. Jää. Alas, alas, Laija! Mä en saa mitään selvää. Brauskis kaikille. Nyt ollaan ihmettelemässä kampissa ja täällä on mun kaverin kanssa. Jens. Tervehdys kuin ärjehdys. Todellakin. Tässä on vielä about tunti aikaa ennen tupetapaamista ja me nyt yritetään löytää jotain ruokapaikkaa, mikä molemmille kelpaisi, niin se on yleensä vaikeampaa. Katsotaan sitten, että kuinka hirmuinen jono siellä itse paikan päällä on sitten. Kaikki on varmaa. Mikä juttu. Tänne pieni jono. Tää on vielä aika pieni verrattuna siihen mielikeikkaan, mutta saa nyt nähdä, kun pääsee tonne toiseen puoleen asti. Kuitenkin joku taksi tulee ajaa päältä, niin mutta on hyvä. Pääsimme perille. Kiin tää jono. Joo, me joo. Täkkäri on tupetapetuna tuli ihan toisessa suunnassa. Terve. Moi. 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 Yhteislaulu. Elikkä kaikki varmaan tietää mitä pitää tehdä. No niin, lauletaan nyt yhdessä. Antaa mennä. Ole, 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 ole. Kaikki laulaa! Ei osata sanoa. Uskallatte te ihmiset mitä, Laura? Tuolta takaa, ei kun et sä sieltä päästä. No siellä on ovet kiinni. Miksi niin pitää? Kukaan ei pääse minne. Nyt jääkö te sinne selittää jotain, niin me mennään. Mä nyt kaikki olemme vain hiljaa ja jonotamme rauhassa tuonne ovelle, että pääsemme sisään. Muristaako tavata? Ja viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, Timo Wildernäs! Elikkä me saadaan kiittää tätä ryhmää siitä, että me ollaan saatu järjestettyä tämä aivan loistava tapahtuma tänne. Tämä tulee olemaan ensimmäinen laatuaan, joten otetaan sitä ilo irti. Ihan nopea kysytään Ampulta, minkälainen prosessi tämä on kaiken kaikkiaan ollut? Meni aika kauan, että mä sain vakuutettua Glorian, että tuutte paikalle. Mutta täällä te ootte! Mitä? No nyt oli asennetta loistava. Okei, aletaan ottaa muukki lavalle. Seuraavaksi herra, joka henkilökohtaisesti pilasi mun junamatkani istumalla mun vieressä ja kiusaamalla mua, Mr. Tuomo! Tuomo, mä oon ikuisesti katkera sunulle. Ei se mitään. Seuraavaksi kutsutaan tänne loistava kiva tyttö, Miisa! Sitten kaikki on niin, no nyt se siitä. Nyt voi mennä kotiin, kun on maksettu. Mahtuu 600 ihmistä. En mä tiedä. Tässä tulee tosi jännittämään. Sitten jotain teknisiä ongelmia, Lehtorimme syttyi tulee. Olkaa hyvät ja poistetaan. Niin, johon tää on nähty. Jättäkää tavaranne. Juoskaa. Mutta älkää panikoitu. Hyvä. Hyvä, kun tulee alas, niin kaikki vaan hyökkäytekin pois. Moin!
Sinä sulautuu tänne keskellä, kuka ei enää tunnista niitä. Mä oon täällä jotenkin varattu pöytiä. Mitä on? Pöytiä varattu. Aa. Tällainen pieni info teille. Meillä on täällä syntymäpäivä sankari. Juuno! Kuka se on? Kuka teillä? Kuka? Kuka? Miten kuuluu? Joona, Zone BD. Ja me toivotaan, että me voitais laulaa. Onnistuuko tää? Ollaanko valmiina? Missä Joona? Joona, ole hyvä. Ainakin tästä saattaa tietää, pitäisi ainakin tietää. Hän on poliisi. Osaako joku arvata, kuka on kyseessä? Poppo! Kyllä. Eli eiköhän kutsuta lavalle Marko Forseli Poppoa! Voitteko kuvitella, miten voi kuulottaa olla poliisin vieressä? Älä pidätä vaan, älä pidätä vaan. Kuka sä oikeastaan oot? Mikä sun työtehtävä on? Mitä sä teet? Kuulua, niin. Ette poliisina toimisit semmoisen 5,5 poliisin arvon. Itseasiassa vanha poliisin laitos tai vanha työpaikka pikkurolalla, mikä on nyt lopetettu valitettavasti. Nykyään Vasilassa, mutta näitti poliisin työtä teen, eli näkyvää työtä sosiaalisessa mediassa. Hei! Arvon herrasmiehet ja rouvasmiehet. En voi sanoa. Mulla on teille kysymyksiä, jotka on ennestään suunniteltu. Ja mä tuun satunnaisessa järjestyksessä kysymään teitä kysymyksiä. Te jokainen saatte ainakin yhteen kysymykseen vastata. Te ette ole vissiin valmiina, mitä kysymyksenä on tulossa, mutta mä toivon, että te olette niin sanavalmiita, että saatte jotain ulosannetuksi. Otetaan ihan ensimmäisenä siitä Marje Veronika. Mulla on sulle sellainen kysymys, että onko videoiden tekeminen sulle harrastus vai jotain muuta? Se on mulle kyllä harrastus, joo. Ja niin, kyllä. Se on harrastus mulle. Mä en oikein tiedä, mitä muuta se voisi olla mulle, mutta ei ole työ. Harrastuspohjalla ollaan. Justiinsa, onko Anssi samaa mieltä siellä? Ehdottomasti. Kyllä. Onko Heitu vai onko tavoitteet jossain taivaissa? Ei. Entä Juuso siellä? Mitä sulle videot, onko ne harrastusta vai onko ne työtä? Vai mitä ne on? Joo. Miksi te olette sosiaalisia kavereita? No siis tällä hetkellä se on ihan puhtaasti harrastus, mutta ehkä... Ja oikeesti. Joo. No siis tällä hetkellä puhtaasti harrastus. No joo, kattoisin. Ihan normaalisti siis. Nykyään se on harrastus vielä, ehkä joku päivä se olisi jopa työ. Mutta ei välttämättä YouTube-videoita. Ehkä joskus jotain videoita jotenkin. Pidetään avoimet ovet, sitä ei koskaan tiedä. Okei, otetaan seuraava kysymys täältä käsille. Aika yhdestä äänestä tulee, että harrastus. Otetaan sieltä vaikka papananaamalta. Papananaama, ethän loukkaan jos sanot näin. Kyllä vähän. Okei, sori. Mistä sä saat ideat sun videoihin? No vähän semmosesta ympäröivästä elävästä elämästä. Mä vaan näen jotain, sit mä oon silleen, mä vihaan ja sit mä käsin. Eli vähän kaikesta, mitä mieleen tulee. Joo. Joo. Onko siellä Pinsko ja Joanna samaa mieltä? Joo, samaa mieltä. Hieno. Todellakin. Näin se kuuluu mennä. Entä Timo, sun ääntä ei ole vielä kuulunut siellä. No tässä mun ääni sitten on. Kaikissa Dresman ympäröissä. En mä saa tästä. Mikä se kysymys oli? Että missä ideoita? No niin. Vessassa tulee paljon, sitten mä pöllin paljon ideoita muita. Kiitos! Suunnitteletteko te etukäteen kuvaamistilanteen, videon aiheen? Ja ylipäätänsä mitä te ajatte sanoa? Halusiko tähän vaikka Eetu sanoa jotain? Tää on vähän jännää, tää on eka kerta kun mä puhun mikrofoniin ikinä julkisesti, mutta
Moi. Tota, en suunnittele. Onko se todella spontaaneja videoita. Itse kuulostaa hyvältä. Mut siis tosi spontaanisti duunaa niitä videoita. Mä en oikeastaan suunnittele eikä käsikirjoita mitenkään. Jos mä jotain suunnittelen, niin muutama muistiinpano. Ja sitten ne niinku vaan ohjaa sitä, että mihin mä yritän viedä sen mun selityksen. Mitä mä nyt ikinä selitänkään. Et en sen kummemmin. Okei, selvä. Entä Deata? Suunnitteletko sä videotilanteet? Ja mitä sä kumpaat? Juuso, kiltisti. No siis, älä vaan niillä periaatteessa yhtään suuri. Älä koske siihen saa. Ja mun pitäis näittekö sitä yhteistyötä? En siis tosiaankaan suunnittele yhteen. Vaan tota, saattaa tulla ihan yhtäkkiä vaikka jossain kauppakeskuksessa. Sitten mä juoksen sinne parkkipaikalle kuvaamaan videota. Mutta ei siis tuu yhtään suunniteltu. Että satunnaisesti aiheita pyörii päässä. Mutta kestää siellä päässä se 2 sekuntia. Tuota, poistatteko te vanhoja videoita YouTubesta? Ja jos poistatte, miksi? Tai miksi ette? Tää voisi kysyä vaikka Maria Veronikalta. Siis joo, mä oon poistanut monta kertaa mun videoita, koska mulla oli ennen semmonen hirveä videokamera, mikä oli mun ensimmäinen kamera, millä mä kuvasin mun ekat videot. Ja en osannut editoida, ja ne videot oli puolet sitä mä en nyt oikein tiedä, mitä mä nyt sanoisin, niin. Ja nyt kun mä katon niitä, mä häpeän mun silmät päästä, niin kyllä mä oon poistanut mun videoita. Ja tästä, kun mulla on koko ajan ollut 100 videota, ja sit mä aina poistan yhden, ja sit tulee taas 100 videota, niin mulle tulee miljoonia kommentteja siitä, että hei, tää oli taas 100. video, tää oli taas 100. video. Kiitos. Sä saat tehdä aika paljon spesiaaleja. Joo. Miten Anssilla? Poistatko sä ikinä videoita? Koetko häpeää? Ehkä koen, mutta on niin laiska, että en voi jaksa. Kaikille. Recappi eilisestä, eli eilen oli YouTube-miitti tuolla Gloriassa. Kädet on niin kipeet eilisestä. Pitäis oikeesti käydä salilla jonkun vlogaamisen takia, että jaksaa pidellä kameraa pitempään. Eilisen recappi oli se, että me mentiin mun kaverin autolla Pasilaan. Sitten me mentiin sieltä juna-asemalle ja sitten sieltä sitten sinne keskustaan. Tää oli ilmasta juotavaakin. Siellä oli joku ponnakua koju, joka antoi jotain omenanmakusta juotavaa, niin sieltä otettiin sitten pullo mukaan ja syötiin tuolla foorumilla jonkun random salaa. Sitten lähdettiin sitten sinne paikan päälle. Mulla oli tosi eeppinen kartta, millä me päästiin perille. Ja ei kyllä eksytty kertaakaan. Oli niin hyvä kartta. Ja me tultiin 1,5 tuntia aikaisemmin sinne. Ja me oltiin about puolesvälissä sitä jonoa. Ja oli se ihan hyvä kokemus siitä, että no
mä oon kattonut aika paljon niitä eri tyyppejä, joten kasvot on tutut välttämättä. En muista kaikkia henkilöitä enää nikkejä, mutta olisin mut tietenkin nähnyt tonkin monen ja sut mä oon nähnyt joskus. Ihan varmasti. Mä harmitti niin paljon, että mun akku ei kestänyt sitä koko iltaa, vaikka mä yritin aina kuvata semmosia pieniä pätkiä kerrallaan, että sinne mahtuisikin vähän jotain, mutta ilmeisesti olin väärässä. Ja kuinka ollakaan mä olin jättänyt ton kännykän sinne narikkaan mun taskuun. Ja sen takia mä en voinut kuvata sitä loppuesiintymisiä. Esimerkiksi Amppupulaan sen oman bändin ja sitten loppujen lopuksi tuli toi Justimukseen yksi niistä henkilöistä moikkaamaan ja tehtiin taas se Wonderboy-tanssi. Ja niin, no sit se sitten vähän loppukin loppujen lopuksi. Lähettiin menet. Kiinnostaa kyllä oikeesti nähdä noita toisia videoita, että näenkö mä yhtään missään niistä, koska kyllä mä aika paljon siellä linkkusin. Ja mitä mä oon kattonut noita kuvia siitä tapahtumasta, niin mä oon sanonut, että joo, tossa mun pitäisi olla, mutta mä en oo siinä, joten joko kaksi vaihtoehtoa. Joko musta on tullut mämpyri, jos mä en oo huomannut mitä, ja sen takia mä en näe missään kuvissa tai mä en tiedä. Mä tosi randomia. Ja sitten kotiin mennessä, niin oli elämäni ensimmäinen junalipunosto, ja se oli aika toinen kokemus. Mutta kiitoksia kaikille järjestäjille, kiitoksia tyypeille, jotka tuli juttelemaan, ja kiitoksia henkilöille, jotka antoi muutaman nimikirjoituksen. Tässä on muutamia, joita sain otettua. Se oli kyllä tosi hyvä juttu, että oli koko ajan ohjelmaa, niin ei tullut tylsää. Siinä loppupeleissä alkoi kyllä niin pahasti jalkoja sattumaan, kun todellakin kiinnostaa katsoa noita toisten videoita, että mitä kollaaseja he ovat saaneet aikaan. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Rauskis!